Pääsinpäs takaisin, kun tämä homma pätkäsi. Katsotaanpa, että mä saan täällä lähetysikkunankin päälle. Ehkäpä. Kyllä se ainakin näyttäisi, että se sinne lähetykseen menee, niin luotetaan siihen, vaikka tuo Twitchin oma ikkuna. No nyt se sieltä tuli. No niin. Jaha, ei hyvä, että näyt. Pari tappiota ja tasapeli. Ja vielä Sihvonenkin tuolla kettuilee. Lucky point at Everton. 121. Aha, sinne pääsis. Ei ole rahaa. Ei tuolta mitään. No onks vaan, mennäpä pelaa. Niin se on jo november tota. Melkein, ettei ennen joulutaukoa mitään ostaa sitten. Tässä komissari iskee. 2-0, no niin. Hyvä maalivahti, kohtuullinen hyökkääjä tuossa. Rahat ei ehkä riitä, enkä tiedä onko tässä vaiheessa nyt järkeä ostella. Tähän olisi kyllä kiva saada jotain. Aivan huippua, mutta ei ole nyt ehkä tulossa. Niin, meillä on täällä FA Cup. Täällähän ollaan jo aika pitkällä. Suhteellisen pitkällä. 5-3. Tässä on taas Magicin paikka, kun ne on koton. Lähetäpä kattoo. Jai, heti niillä ote. Me ei saa niistä paikasta vielä maaleja. Nyt on Magicin paikka. Voi ei. Joo. Aivan lapihdes. No niin, sieltä nousi. Yes. Eivät jaksaneet loppuun asti. Tasoero on sen verran selvä. Kato, vielä yrittävät. No eihän tosi. Antakaa jolla. Ja hakkaavat sitten vallasen. Törkeä tämä. Tässä on maali. No niin, pitääkö? Ei. No hitsi, nyt on kyllä vähän, että ostaako vaiko ei. Ennemmin kyllä ehkä tarttisin niinkö käydä treenaamassa tätä porukkaa. Mutta onhan tuossa tuo vaara, että kun täällä on aina kaksi hyökkäjää yhden vuoden sopimuksella. Tuo pakki voi kyllä lähteä, se ei haittaa kauheasti. Muuten on pitkää sopimusta vielä. Pitäisikö tuo Newelli sitten ostaa? Vähän siinä ja siinä. Tuon ei pääse kuitenkaan. Molempi jalka ostetaan pois. Alehinta. Juhuu. 4 vuotta. 9 000 tasaan kuule. Hyvä summa sulle. Noo. Nyt on rahat loppu. Äkkiä pelaamatta saa rahaa. No niin, nyt pidetään kotivoitto.
hyvänä aika. On tämä tuska. Kaksi, joo, jatketaanpa. Ai niin, tässä tulee joulutauko. Nyt ollaan kyllä vähän tiukilla. Kartila, Kein, Jure ja muuta. Voi voi. Ai jäi, nyt muuta saattaa olla tämmöinen miinuksia jo tässä vaiheessa. Katkas, oli 25. päivä jo. Ja kentälläkin menee vähän heikosti. Nyt tulee ehkä vähän velaottoa, voi voi. Joo. No Siimannia syytetään sillä lailla. 29. päivä. Tuo ei taida riittää. Ei taida riittää. Ei millään. Se olisi semmoinen 150 000. Joo. Tää on semmonen 20 000 lain. Selvitään tuosta. Noin. Jaha. Just. Nyt me ei selvitä tästäkään, elikkä tuota. Ja katsotaanpa tuo, että olisiko tuohon tullut mitään. Jumbo-hypersopimusta. Ei. No niin, pistetään Chelsea nuriin. Hyvä vallassa, hyvä peli. Puolessa välissä sarjaa me vaan pompita. Nyt on vaan 127 000 ja tässä menee kahden kukkahen tuota. Menee se on ne 300 000. Se, niin ja sitten ne nuo korot. Voi voi. Ottaa joku 200 000 lainaa. Fien. Voi hemmetti. Ei se auta. Oi. Sitten vaan menoksi. No, olisi ollut tuo peli kuitenkin, ettei peru. Tuli pakko ottaa varmaan päälle. Riskerta tuot. Hyvä. Hyvä Das Kommissar. Nyt voitto, nyt voitto. Kostetaan Tottenhamia. No niin, roikottiin tasapelissä. Vielä ollaan 11. Jaha, okei, miten meillä kävi rahan kanssa? Okei, tää oli 100 000 vielä. Vaan on, mutta kun meillä jysähtää ihan kohta täältä nyt sitten nämä näin. Joo. Eipä ostella mitään, mennään näillä. Kyllä meillä voisi olla semmonen porukka. Ehkä voisi tulla. No en tiiä, katu Sihvosen lehti arvostelut on kyllä aika. Aika tuota päin sanotaan. Vitsikö jo hoittaa pitkä. Vieläkö löytys? Yes. Hyvä. Falkko. Ei kestä, ei kestä. Ei, oli kyllä paikkoja. Ei saatu vieras, täyttä vieraspotti.
Both team happy with 1 point. Niinköhän olisi. 94 000. Hehe. Ei auta kuvaa. Jatka. Pitääkö tuossa sponssit? Niinkö se joulutauon aika? Noniin, iskekää, iskekää. Ehkä tuonakin tasapeli. Nyt ei näytä kyllä. Jaha, fracture tibiat. Sillä lailla. Joo. Minus 16, en minä ota tuota. Antaa 82. Sity. Hyvin pojat taistu. Nyt otetaan vieraspiste. Tää on meidän peli. Kyllä. Palkko on ihan irti. Vielä yrittävät, mutta kyllä tuo on meidän peli. Jes, justin tuossa yläpuolella. 10 pistettä olisi tuonne. Eikö 8 pistettä? Tuo on yksi peli meillä enemmän pelattu. Voi voi. 82. Joo. Katsotaanpa yksi peli ja sitten hyvin lyhyt tauko mä kanssa. Ottamassa. Täällä löytyy jääkaapista. No niin, mehän pelipojat. Kotipeli hoidetaan. Ei, ja kuuma peli. Mehän paikka. Yes. Oi, oi, ku hieno nousu. Riittääkö? Pidetään nyt. Nyt oli pojat hyvä peli. Aivan loistava peli. Okei. Muutama minuutti. Olen kohta takas. No niin. Jääkaupasta löytyy olutta. Tummaa Staropramenia. Nyt alkaa pelikin varmaan sujumaan paremmin. Aha. Rahat meni. Jeps, ja kuukausi vaihtui. Tää on tätä kierrettä.
Paljonko me tarvitaan? Tarvitaan 160 vähän päälle. No, otetaan tasarahaa 100 000. Ai niin, meillä on... Hitto, miten meillä on tuokin vielä niskassa? Ei hemmetti. Ei hemmetti. Katsonko mä väärin? Katoin viimeinen päivä. No heti vaikutti kaljako. Sen avasi. No. Onpahan ainakin tuo rahaa tuossa jo valmiina sitten. Eli varmaan kuitenkin joutaa ottaa se. Noin. Nyt meni nuo, eli ollaan miinus 30 000. FA Cup. Arsenal. Justiin sen kanssa. Kauheat kiistat täällä. Tuo on meillä kotipeli. Okei. Nyt voitetaan. Onks tää jo finaali? Joo. Tästä mennään voittaja finaali. Nyt voitetaan. Tää oikeastaan ropra meni vähän sen yksi valmiiksi. Noniin. Loistavaa. Niin vaan lisää vaan. Ai ai. Noniin. Ollaan FA Cupin finaalissa. Ketähän vastaan? Aston Villa, 7-2, mutta joo. Meillä on ihan mahdollisuuksia. Tätä kautta eurokentillä. Mites niillä menee sarjassa? Aston Villa. Nekin on menossa niinkö... Joo. Okei, mielenkiintoista. 22 000, joo, ei meillä varaa tehdä mitään. Kokonaan pelaa. Voittakaapa nyt. Hyvä ote, hyvä ote. Siinä niin hyvä ote. No niin, minustakin oli täysin unlucky defeat. Ja Emersoni haju. Mikä sille tuli? Jaa, vähän nilikka vähentynyt. Ei se mitään. Meillä oli vissiin se laina vielä täällä. Joo. Pelaamaan vaan, että saa vähän rahaa. Yes. Vähän finaaleihin annettiin niille viestiä, että tulukkaapa. Superior. 34, mutta ei ole vieläkään niin kuin rahaa tehdä yhtään mitään. Muu ja sitten mentiin. Ai mieleen kerkeä olla niin kuin ehkä toi yksi matsi. No niin hei, tässähän on pisteitä tarjolla. Ei muuta kuin. Neljä paikkaa. No niin. Nyt tästä täyspotti. Tai sitten ei mitään. Ei näköjään mitään. Kuuentena olisi ollut tärkeä kyllä. Tärkeä ottaa tosta voitto. Kyllä näyttää siltä, että meillä jää sen kapin finaali varaan tuo eurokenttiä pääsy. Eurokentille pääsy. 28. päivä. 129 on vaan tuolla. Otetaanko riski? 129.
8. Aa, se on siinä ja siinä. Tässä on 100. Tämä on 5, 30 000 ja... Siitä jako 20. 130 000 pitäisi olla niinku... Ei tuo ihan riitä. Harmi kyllä. Tässä ottaa joku 50 000 vielä tuota lainaa. No otetaan se. Hyvä. Sitten menoks. Oho, oho. Mitä koton? Liverpoolin Aissus. 30 000 katsoa. Pitäis korjata tuota kenttää vähän. Olosuhteita ja muuta. Siis enemmän katsoa. Tiukka peli. Yes, voitto kuitenkin. Superb match. Helkkis loukkaat. 145 ja... Okei, joo. Voi voi. Nyt olisi kyllä tärkeää voittaa tuo cupin finaali. Tästä vielä pistet. Yksi paikka vaan meillä. Tuo oli kyllä onnekas pisteessä. Mutta ei siinä 8 pistettä olisi vaan. Kyllä pitäisi olla kova loppurynnistys tässä hommassa meillä. Tää 5. Harmi kun tuo rahatilanne vähän meni tommosessa, kun tuli otettua vähän riskiä. Mites on näin vähän yleisö? Kun West Hamillä meni hyvin. Vähän semmonen boring voitto. No ei mene, kun ne on tippumassa. Hudsonikin loukkaantunut, voi voi. 229. Milloin mä menen enää? Mikko tuolla toukokuussa tuo vasta. Kyllä jos jotakin, niin nyt kannattais käydä ritsillä. Kun ei pääse. No eikö saa oikein yhtään vaan. Koittakaa. Joo, ei. Justiin nuokin olisi tuossa ollut vielä. Taas olisi ollut tärkeä voitto, mutta ei kun ei saa pisteet. Dark Day. Elkins oli syypää. Vitoon. Voi voi. Hei, olisiko? Ei. Joo, siellä nyt menee rikki. Hyvä oli. Nyt pidet. Yes. Yes, yes, yes. 7 pistettä. Oli onnea.
pitää 7000. Es, roikutaan vielä, roikutaan. Siitä vaan ei onnistu. Ei tehty omista paikasta. Näin siinä käy. Joo. 10 pistettä. Sepä taitaa karata siihen. Ei tullut meistä championeja. Eikö nyt os 4 paikkaa, kun mä olin ihan meidän peli ollut. Mutta alkaa olla kyllä vähän huolestuttavasti näitä loukkaantumisia, kun ajattelee, että se tulee meillä se kapin loppuottelu tässä kohtaa. Tästä pisteet. Joo. 9 pistettä. Joo, ei tässä oikein muuta kuin pelaillaan menemään. Käydään täällä välillä virkuille, että olisiko jotain ihmettä tapahtunut. Ei. Voi voi. No niin, siinä hautautuu ainakin. Ainakin nuo haaveet, että vie joukko olisi päästy. Joo, ei päästy UEFA Cupiin. No nyt voisi vähän... Ai. Onko meillä edes porukkaa täällä? On, mutta ei ole toista vaihtomiestä edes. Miten meillä kävi näitten 28.5. Eli se menee justiin. Oi, ei taas joutuu ottaa lain. Pitäisikö mua alkaa jo myymään täältä näitä? Tuo ei enää yksikään yhden vuoden jää. Tuo on. Täällä on muuten palakkakin liian kova. Tämä me pannaan myy. Näyttää vähän kyllä huolestuttavalta tuo. Tätä varmoivuksi ottaa tuo autotiimi pois päältä. Että on varmasti tuo porukka tuossa kentällä. City ostas Attefeldi. Joo, sinne vaan. No niin, nyt pystytään makselemaan velat tossa ja... se tulee nyt sitten. No niin. 7-2, miten meillä on tippunut porukka. 7-3, nyt on kyllä tiukka. Mutta ainakin rahastetta. Katsotaanpa, onko meillä tullut takaisin kukka. No ei oo. Voi. Yhdellä varamiehellä ja sekin on maalivahti. Ei muuta kuin tsemppi. Oi, Falco. Jes, kuka onnistu. Perdomo. Oi. Kestäkää. Nyt on paha. Jes, pytty. Loistosuoritus. Todella hieno. Aha, rahapuolet meni. Muistaa käydä tämä veivaamassa 4, ettei käy heikosti. 290 000. Okei, täällä on enää tuo 50 000 laina. Nyt.
on ihan okei. Okeish tää tilanne. Me ei muuten tarvita nyt sitten tiettyjä kavereita. Falkko on kyllä hyvää, mutta kun se itse sopparia. Onko se Falkko voittamassa ton maalipörssi? Ei se kaukana oo. Mutta Datsoni saa kyllä nyt lähtiä. Mites muut? Sitten joukkaako tuo Falkko, mutta tuota, en mä tiedä alanko mä sitä nyt myy. Tekisiköhän se soppari? Ei se kyllä. No en tiedä, 7-9. Pitäisikö kokkla? Jos se ei tee, niin mä myyn se. Ei se voita tätä maalipörssiä kuitenkaan. Tästähän yli 3 maalia osa. Kai se on viimeisessä pelissä, eikä tee kyllä. Tuukko vielä vähäksi? Jato. Mitä sä sanoo kahdesta poista? Ei Falkkoa kiinnosta. Nyt kuule Falkko, säkin lähet tuon. No, on aika tiivis porukka. Hehe. Tuonne piti mennä. Hei, mitäs siinä oli? 17.5. Ei oo ihan. Voi voi. Mennyt kaupaksi, voi voi. Ostakaapa nyt joku. Ei tarvitse tehdä hirveitä soppareita niille ensi vuodeksi. Tarjoukset tulee QPR:ltä ja Luton. Oho, aivan hemmetin hyvä tarjous. Tämä on vähän huonompi, mutta hyvän pois. No niin, rahatilannekin on ihan all right. Ei siinä mitään, end of season. Ja tämähän oli 7. kausi, joo. Kat siinä, lähdetään katsoa, miten käy ensi kauan. Mä olin vissiin se 50 000 laina menneet tässä. Ku mitä hittoa? Pitäisikö jos kuu? Okei. Okay. Joo. Youth player. Olikohan mulla se täysillä? Aha, lainat meni. Kuka meille tuli? McDonald. Voiko se olla? Kai se oli. Ei mulla mitään 820 jätkä. Mutta miten voi olla 26-vuotias Jun? Eikä. Jaha, nyt meillä on täällä 3-2. Oh, ja Siimanni on 30. No se ei vielä haittaa. Vai hetkinen. Onko se tämä? Tämä se täytyy. Mikä ihme jätkä mulla on täällä? Pelaa 820. McDonald. Seurauskoni. Varmaan tekee tuolla summalla jatkosoppari. Mitä näyttää nyt tämä, kun ollaan myyty porukka? Aika sama. Vähän on tippunut.
No mistä meillä pitäisi nyt niinku lähteä tässä hommassa? Keskikentällä. Eli 2-3-2 pakkia. Ei tässä panna menemään. 4-1 vuoden sopimusta tuolla. Maalivahit jatkaa kaikki, kun tuli vielä tuo oma junnutun. Se ei nyt ole kovin hyvää, mutta voimme pitää se tuolla. Ei ole palkkakaulumaata. Tarvii ostaa tuolta. 21-vuotias. Kyllä meidän pitää ostaa joku pakki. 4 vuotta. Kuule, 4 000 on hyvää rahaa sulle. No, otetaanpa kuukauden vaihto. Ei lähetä vielä tuota tuullaan kaikkia rahoja. 16 000. Mitäs täällä on nämä? Tuo menee 2 kuukauden päästä. Okei. No, mennäänpä tuo eka peli tuosta. Heti turpaa. Pitäis ostaa ehkä tyyppejä, jos meinaa tuolla eurokentillä pärjät. Päästään ainakin testailla. Saa nähdä, jäähänkö ekaa kierrokselle. Dodde. Mitä ihmettä. Hups. 1 vuoden soppari. Jaa. Paljonko tuo Emersoni? 245. En mä ala tuota vielä myymään. Tuo saattaisi tehdä soppari. Täällä on kyllä kovin kauhean hyvää tavaraa oo. Pearsoni voisi olla kovaa kärkimies. Se olisi kyllä tuolle Vallaselle aika hyvä kaksikko. Tuo Vallasen molempijalkainen, joo. Tulisiko tommosella heitolla? No ei tuu. Annetaanpa olla. Katellaanpa, kuka täällä tulee vastaan. Lyngby. Joo. Voitat. Kevyesti. Joi, se on vierasmaali lähellä. Aha, lympyy painaakin. Täysin. Pistis. Vierasmaali. Ei! Voi voi. 2-8-4. Paljon meillä menee nyt sitten? Tuolla me kun mitä? 115 000. Ei paljon mitään. Pearsoni ei tuu. Olisiko ostaa tuo Mersoni? Miten meillä oli nää soppa? Aha, Vallasakin lähtee ton jälkeen. Voi voi. 5. päivä. Kyllä mä voin ostaa tuon Mersoni. Nyt tarjotaan kyllä yli. Eikä silti tule. Tuo vanaha. Tuo ei, ei, ei. Ei. Pääse ritsillekään. Voi voi. Aha, aha.
170 000, ei päästä tuohon. Joo, me oltiin 1-0, hävitti se ensimmäinen, eikö se ollut näin? Oho, väärä paikka. Joo. Nyt pitäisi kotipelissä loistaa. Olisiko täällä jotakin viime hetken törkeitä hankintoja? Tuossa olisi oikein. Kauhia ahtaja. Pakko. Miten se on meillä se? Pakit, kaksi parasta. Ei tuokkaan parasta. Paras pakki on loukkaantunut. Täällä on 5-8. Joo, tämä olisi kyllä täsmäostos ostaa nyt poistosta. Joo, tätä peliä varten justi. Se puoli tonnia. Oi justiis, saatiin se substituutiksi. No niin, tää oli tärkeä ostos. Nyt voitto. Paikka oli. Ei saa kyllä vierasmaalia antaa. Ai, aika kuluu. Koittaa tehdä jotakin. Yes. Toinen vielä. Ei to... Oi, lähellä on. Eikö mene? Läkää antako sitä vierasmaan. Yes. Nyt pitääkö. Ei. Yes, loistava. Kas tulee vastaan se ykkikiekalla. Espanjol parsi nolla. Selvä. Selvä. 245. Melkein kestäisi ostaa tuota joku vielä. Pakkeja mulla on 3 sopparia. Pystyy oikein noista vanahoista vielä luopuun, mutta niitä ei voi laskea edes, että ne voisi tehdä jatkosopparia. Ajatteko tuo kruukki teki soppari, se on kyllä kova. Hmm. 6-4 tulisi tilalle. Ei vielä. Ja on tietenkin tuonne keskikentälle voisi yhden ostaa. Tuo on vähän heikompi, mutta se sopisi ehkä meidän suunnitelmiin vielä ihan hyvin. Se ei tulisiko 8 vuodeksi. Kokeillaan 3 vuotta ja... Tuli. Jes. No niin, sehän meni kentällekin ihan suoraan. Siellä on tuo kolmi ykkönen, joo. Alright. Nyt ei jäänyt kyllä rahaa, mutta keretään ehkä sen verran saada tuosta seuraavasta kotipelistä. Nothing.
kerrassa. Jo vain. Jaa, no fuck up. Kostivarijoukkue. Katsotaan vaan, että onko Magickia. Onko Magickia? Ehkä ei. Aika tarkasti. Oho, ollaan viiden joukossa. Vielä olisi saanut pisteeseen. Myös vimpeli viedä, joo. Dode. Oho, punaistakin pitkästä aikaa. Taas ollaan tuolla viiden joukossa. Elkins. Kuinka vanha oli Elkins? Tää on just tätä. Mä tajan ottaa tuo. Se pelaa kuitenkin kaksi seuraavaa vuotta. Ja mä sitä mitään rahoja saan, niin... Joo, tää on kyllä passa. Passa. Joo. Jaha. Meillä on sitten se eurokappi. Hei, muuta kun lähdetään pelaa ennakkoluulottomasti. Kompelit täynnä. Hollanti iskee kaksi maalia. No niin. Oliko Nyyboli iske? Espanjoli on ihan helisemässä liikenttä. Joo, 3-0 voitto. Aika kova. Ja valla se hajoo sitten. Ai tipiät. Mites tuo nyyväli? Se on kyllä molempi jalakane. Tittertoni, oi voi. Kyllä tarvisin nyt ehkä hyökkäjän kuitenkin. Shootti olisi tossa ihan alright. Sehän voisi tulla. Olisiko tuo hinta? Noin. Eli tämä on nyt oikea jalakkainen ja justi. Jalakkainen tuo. Ei se paljon kyllä parantunut, mutta tuota... Mulle tuli tuo tipiä, niin tuli nyt ainakin sitten vähän laajuutta tuohon rinkkiin. 144. Okei.
Joo. Voitto tuli. 144. Paljonko meillä mennyt? Tuo vähän tuntuu, että... Ai ai, 160 000. Toivotaan, että ei peruut. Yes. Siitä rahat. Pojat, kotipeli. Tappusta on vähän, mutta eikö mene? Tunteet kuuma, tasapeli. Ei ehkä ollut tuo kärki sitten. Kuitenkaan niin hyvä ostos. Oho, täällä tippunut. Pois. Mitä täällä tarjolla? No siinä ja siinä kannattaako ottaa. Eipä vielä otettu. No eikö tuo anna nää vaihtaa tuota takas? Ai ai, no. Se tuli sitten siihenkin. Euroopan kappia. Se oli 3-0. Joo. Nyt ei pahemmittaa, eikä me toki voi tehdäkään mitään. Laittaa vaan pellu. Ai ai ai, heti iskevät maali. Pitäis pystyä pitämään kyllä. Omista paikoista saatankin tehdä siinä mitään. Jes, se oli jatko mennyt. Joku 100 000. Katsojia, kun roikutaan tuolla vien joukossa, niin vähän eri tavalla. Se saattaa olla korkealla sarjassa. Ei saatu puristettua kotivoittoista. Ei, kyllä sittenkin saatu. Mulla loppui jo usko. Shutti iski. Shuttikin alkaa päästä vauhtiin. Leeds oli just tuossa yläpuolella. Tuo oli tärkeä voitto. Loistava. Luton Astovella Leeds on siinä meidän ajalla. Ja se on taas kakkostivarin joukko. Ollaan nyt kuitenkin kotoon. Vilkastaanpa nyt. Saahanko me tähän mitään? Se oli 15 000. Tippu huonommaksi. Otellaan vielä loppukusta. Saattaa kirjata vaihtua. 20 000 kuitenkin tässä vaiheessa. Pimmat siihen. Ihan hyvä. Cup-menestys on tuokin. Yleisö haluaa tulla kattoo mun kupin päälle. Niin se onks. Tästähän tuli kovaa peli. Voitettiin kuitenkin 1-0. 183. Eipä lähetä vielä. Joudu 14. 14 vielä siihen. Vähän sytyy, ei luovuttanut pistä. Rico eri mieltä. Ei. Kato, kato, olihan tässä meilläkin omat mahdollisuudet, mutta ei. 83 000, no ei se nyt oikein. Annapa vielä, jos se vaihtuis tuo sponsorisopimus tuolta. Hyvä, veli vaihtaa, se heti keltaista. Kauhia riehunta päällä.
peli tulee ihan täys. Ihan yhdelle kaksi maalia. Pysytään Viasakissa. 391 000 rahaa. Tämä on tuon kuukauden vaihtuminen. Tietenkin no match, josta no, emme Ritsillekään nyt päästä. Mut se piti katsoa se sponssi. Ei mitään. Huonompia vaan. Mä en ota kyllä ollenkaan tuota. Ei pärjätä vielä. Ollaan vielä kuitenkin viihe. Mitenkä tässä tämä tila on? Mä nyt niin 4 sopimusta pakeillekin. Mä pitäis käydä ehkä ennemmin vaan leirillä tässä vaiheessa. Koostella mitään. Säästetäänpä leirirahat kunnolla. Aa, täällä on november, mutta pitää varautua nyt. Ei käy niinkö viime kaudella. Eipä käydä yhtään missään. Eipä käydä missään. Pelataan vaan. Eihän meillä huonosti mene, me ollaan tuolla Viesakissa roikutaan ja Cupissa ollaan mukana ja ollaan vielä Cupwinnereiden Cupissa. Sitä me ei tajeta kyllä voittaa tällä porukalla. Niin on kyllä jos voitu. No, ehkä meillä on sitä Cupin Magicia mukana. 4. Joo, eipä me nyt sitten muuta kuin katsotaan tämä, että mihin se vaihtuu. 13.9, voi voi. Aha. Wolverhampton Wolves. Vieläkin kakkosdivarin porukka. Ei muuta kuin, vaan katsoa. Oho, se ei ole yleisöä. Enempä niilläpä on tunnelma. 1-0. Tää taisi olla sitten niille magickiä. Oo, tasoitettiin kuitenkin. Meidän halusa nyt, nyt pitäis hoitaa. Oli siinä. Jaha, Eurokappi jatkuu. Saint-Étienne. Meillä on täällä kahvi jengi. Heti aloittavat meidän kotikentällä pahasti. Joo, ei meillä ole yhtään paikkaa ollut kotikentällä. Noniin! Ainoasta paikasta maan. Aika hyvällä prosentti. Ja 2-0. Aika loistosuoritus. Sanoa miten niitten kentällä sitten käy. 480. Joo, mutta eipä tehdä mitään. Katsotaan tuo joulutauko ja isketään sitä. Sen jälkeen nyt kun... Uskon, että meillä on maahu tuossa Cupwinnereiden kotissa. Miten voi jättää maa kotiin ottaa? Eikö osu? Ei millä. Sentään tasapäin. Joo, hyvä. No match, jaa, meillä oli tuota tämä kysymys täällä. Oho, mikä siellä vilahti? 16.8, noni. Noni. Commodore logolla. Hieno sponssi. Oh.
otettiin vieraspisteet ja ollaan kolmantena. Ei paha. Niin me johdetaan nyt 2-0 tätä osatteluhommaa, joo. Miten meillä on? Ei meillä ole katu vallase pois. Ei muuta kuin isket. Jes, vierasmaali. Se on 3-0 ja meillä on vierasmaali. Säännöllä ollaan vielä paremmassa asemassa. Oi oi, siitä kun se on 4-0 vielä. Onneksi ne nyt ei tunnu saavan mitään aikaa. Noteettani vähän sai, mutta ei. Voitettiin niittenkin kotikentällä. Joulukuu. Nyt lähti rahaa. 400 kuu. Kyllä me nuolla rahoilla selvitään kuitenkin. Jaha, ottelu peruttu. 4-3-6. Meillä menee 140 000. 280. Joo, selvitään. Oho, no niin. Werner Krah ja Jens Onne on tehneet aivan loistavan peli. Kiitoksia tästä. Pluton eli sarjakäreensä, mutta nyt on kova peli. Iskekää, iskekää. Yes. Shuttiis. Meidän peli. Kaajettiin sarjakärki. Alright. Hyvä, hyvä. Aha. Loukkaantumisia jäi 266, mutta nyt meillä on vähän pelivaraa tässä hommassa. Kovia hyökkääjiä olisi. Jonkinnäköinen keskikenttä, mutta ei muuta oikein sikäli kiinnosta muuta kuin haluaisin sinne Ritsille, mutta kun ei pääse. Mä vissin kauan loppu. Valla se iskee. Oho, oho, nyt tuli. Aika pitkää aikaa ollut. Meillä on ollut aika säyseää porukkaa. No, pelataan kolmella pakia. Näin. Ja, näkyy heti. Katsotaan, vielä taistellaan kymmenen. Joo, vieläkö käännettiin kymmenellä tämä peli? Aivan päästä pää. Ei, 8 paikkaa. 9 paikkaa. Mä vittin kuitenkin. Joo, no se oli semmonen peli. No niin, oli bad luckia, kun lensi äijä pihallekin. Jep, jep. Mhm, tässä on peli vielä roikutaan tuossa viiden joukossa. Eikö päästä vieläkään? No ei. Ei sitten vieläkään pääse tonne Ritsille. No niin, otetaanpa vieraspisteet. Ei onnistu. Hyvin paikka. 4 on ollut peruspelissä. Hän viime hetkellä menetettiin pistet sillä lailla. United justiin tuossa meidän apulla saivat kiinni. No chance. No jaa. Enpä nyt sanoisi ihan noin. K. Moore. Se oli tuota se, joka veti se
kortin. Se on vielä kaksi peliä pelikielessä. Kolme, mutta sulla on 3 vuoden soppari, en mä voi myyä sitä. Sorry, keep. Hyvin tarjoaisivat, kyllä. Heis, meikä lempipelaaja olisi tuolla. Tää on kyllä melkein pakko ostaa. Onhan se pakko tarjota. Mä en kyllä tule, se on ihan joo. Tues 9 vuodeksi. Ei, voi. Rearranged game. Mä pitäis päästä sinne reenikämpälle nyt. Eikä vieläkään pääse reenaan. Ei sitten millään. Tässä kohta alkaa kunnostaa tätä osastoa täällä. Eikä tehdä coverage itsekin. Mutta ei vielä. Ei vielä missä aikaa. Tämä on kyllä sikäli hyvä kausi, mutta en tiedä, mutta tällä kaudella kertaa kaikkea treenikämpällä. Nyt heti alko häviämään kotona sitten. Just näin. Bad luck. Benali eka maali. Otetaanko sillä vieras piste lasit? Katos vaan, kyllä me otetaan. Plenty of luck. Jaha, nyt meillä jatkuu Cup Winners Cup. Sparta Prague. Ei, kai tässä muuta kuin menoks. Yleisöä. Kyllä tarkkuutta näin se. Ollaan se kaksi vissi. Neljä kaksi paikka. Ei ole kotona tietenkin ollut. Eli kolmas maali olisi ollut kyllä hyvää niin. Ai, annettiin vieras maali. Tuo oli paha. Ai, kun olisi ollut hyvää niitti 3-0, mutta 2-1 ja niillä vieras maali. Nyyveli loukkaantui FA Cupin peliin. Notts County. 6-2. Meillä kotipeli pitäisi kuitenkin hoitua. Käytälle tuli. Vähän nilikka vähän. Mitäs tuolla? Hernia. Se on kyllä pitkä. Voi. Pitäis kyllä voittaa. Me ollaan kotona eikä uppa. Se vaan ahtaa. Tämä on selvä. No match, olisiko pian... No ois, nyt ois ritsi. Rahaakin on. Me ostaa joku. Olisiko eilisi. Tuo ehkä voisi olla tuo ryöani. Ties täällä on. On niinku 4 sopparia. Tuo saattaa lähteä. No, on kyllä tuo hauska palakka, mutta sehän vaatii ihan enemmän. Me ostetaan tämä pois. Emme osta, selvä. Sitten me mennään ritsille. Niin siihipunen, onko meillä minkälainen joukkue. Joo. Vielä on vähän parantamisen varaa, mutta siinä.
Nolla nolla. Ei millä. No ei. Viimein. Sutti otti meille pisteet. Täällä on kyllä kovaa taistelua tuosta Eurocup-paikasta. Taitaa Lutonin vie mestaru. Joo, tässä oli tämä 2-1 perhana, kun pääsi lipeämään tuo yksi vierasmaali. No. Mitenkä? Meidänkin pitäisi tehdä kyllä se vierasmaali pohjille. Olisi parempi olo. Ei millään me kolme paikkaa. Noniin, tämä oli hyvä. No, vielä ollaan kuitenkin menossa. Jatkoon. Yes. Ne yrittää. Tai me mennään jatko. Ollaan finaalissa. Sampdoria vasta. Finaaleissa. Tulisiko tää Ryani uudestaan? Noniin. Olen 4 vuotta ja 7500. Hyvä summa sulle. Noin. Tekeekö tuo sopparia ja oliko täällä nyt sitten kuinka nämä hyökkäjät on ihan ok. Tää on, mutta tämähän pelaa vielä ensi vuonnakin, kyllä sopimuskin. Olisi kohtu nuorta porukkaa. Voisi ootella, että tekeekö nuo sopimukset. Oriko saattaa nyt... Jaa, herni. No se on sama panna myyntiin. Olisi kannata tehdä sopparikka. Paljon vanaha. Okei, sitten on... Nää, tuo olisi kyllä kova, jos tuo kruukki teki soppari. Nääkin ensi vuonna sitten kaikki yhden vuoden mokeja. Melkoinen uudistus tulos. Mutta ei voi mitään. Vieläkö keretään nousta? On se aika. Ei onnistu. Nyt katsotaan. Ottaapi pisteet. Tiputtiin 5 joukosta. Okei. Aika vähän, mutta mä en pois. Se on vähän rahaa tosta. Mä tiedän, oliko tässä vaiheessa nyt... Aha! No matchia olisi tuota Ritsin paikka. Joo. Kyllä me käydään siellä. Okei, Sihvonen, mikä on totuus? Mikkusen parani nämä hommat meille. Asemista. Tätä on kotiin voittu. Ja taas roikutaan viime joukossa. Mokeilas on kovaa, mutta luvatti liikaa palakkaa. Ei tuokaan hyökkäjä kannata. Tuota. Onkin mua. Kokeillaanpa ihan huviksi. Joo, ei.
Olisi ihan kova. Niin olisi tämäkin. Ei, joutuu ottaa kolmella vuodella. Tingitään vähän hinnasta. No. Joo, tuo kruukki lähtee. Watsonimasta mä voisin kyllä luopua. Mites meillä on 1, 2, 3. Meillä on 5 sopparia. Joo, ja mitään huolta, voi katsoa nuokin loppui. Joo, oliko meillä täällä sitten? Oli meillä juuti täysillä, joo. Rahaa vielä jonkun verran. Voitais vähän tota stadionia uudistaa kauan lopussa. Taistelkaa jätkät. No niin, nyt te otetaan pistet. Siitä. Ei. Himputti. Great performance oli kuitenkin, niin minustakin. 230 000. Pysyy hallinnassa. Ollaan taas siellä viiden joukossa. Taas olisi ritsille paikka, mutta mä en oikein tiedä tässä vaiheessa pommittaa tota. Ei varsinkin kun on peli menossa tällä viikolla. Joo, ilmeisesti olisi hävitty muutenkin. Ollut ihan sama. Vai yrittääkö pojat vielä saada tästä jotakin? Paikkoja on muuta. Kuumaa peliä on. Mulla on tosi paikka. Mulla on 4 paikkaa vieraskat. Ei saatu pistet. Leeds otti pistet. Unlucky. Jaha! Cup Winners Cupin loppuottelut. Sampdoriaa vastaan. Ensin ollaan vieraissa. Eipä siinä, mutta kun lähetään katsoa miten käy. Heti oli paikka. Tämä Sampdoria. Kovia vaikuttaisivat olevan kotiikentään. Mäpä isketään maali. Hyvä kruutti. Näitä sattu. Hyi, tuli hyvä. Tuossa, jes. Loistava. 1-2. Kahdella vierasmaalilla lähdetään kotiottelu ja yhden maalin johon. Ei paha, ei paha. 268 000. Sarjassa sitten päästäisikö tuonne? Siellä sitten varmistetaan tuonne viien joukkoon. Pitäis vaan kotivoitot kyllä hoitaa. Ei meinaa onnistu. No ei. City meinaa vielä ryövätä pistettä, ei onnistu. Voi voi, 3 pisteen päässä villasta. Karkaa, karkaa. No niin.
Maalijohossa ollaan, kaksi vierasmaalia meillä. Nyt pojat taistakaa. Nyt tulisi Eurocupi. Ensimmäinen europytty tulisi. Sittenhän me päästäs tuota eurokentille varmasti seuraavallekin kaudella, jos tästä tulee voittaa. No niin, taistelu. Täystupa. Yes. 3-1 yhteismaali. 4-1. Nyt ollaan lähellä. 5-1. Tää on tässä. Kannu nousi. Kyllä. Tää oli selvä. Ei jää selittelylle sijaa niin sanotusti. Se on siinä. Cup Winners Cup. Hieno. Ai että. Joo. En tiedä, aletaanko me ostaa mitään enää. Toivottavasti tuo kruukki tekisi soppari vielä. Meillä ei oikein mitään tavoitetta, koska nyt kun me voitettiin tämä, niin me päästään Eurocupiin. Ja tällä kaudella me ei mestaruutta voiteta. 10 pistettä on tuonne. 5 peliä. Niin. Se on ihan sama. Pitäisikö se alkaa nyt jo sitten myymään? Kun tuon mä haluaisin kyllä säilyttää joukkueessa. Mitenhän tuo Watsoni? Se on kuitenkin noin nuori. Tekisiköhän se soppari? Mä sitä tässä vaiheessa vielä testata. Tekis. Mä yritän aivan hävytöntä riistoa tosta 8 tonnia. Hyväksy. Alright, sitä kyllä sitten jauhetta. Kruukki ei varmasti tee siis halavalla, mutta se saattaisi ilmoittaa, että se jatkaa. Tässähän nämä muut yhden vuoden tyypit täältä vaan veiks. 28-vuotias. Mitenhän tuo Dotti? Se ei kyllä tuolla hinnalla tietenkään, mutta tuota. No sitten täällä on tämäkin. Tää on tää 820 jätkä. Tää on kyllä niin seurauskollinen, että tälle vois tuota. En mä sinne halunnut sulla. Tälle voisi tehdä kyllä soppari. Sama homma. Jos tuut 8 tonnilla, niin sovittu. Joo. Tehänpä nyt näille. Oho! Tällä on vähän suuret luulot itsestä. Joo. Siellä lähet kuule nyt. Nyt kuule Dot lähet tuo. Valla se on sitten. Se on 12 maalia. Kumpi täällä on niinku. Ei nämä voita kuitenkaan. Selvä. Tämähän ei tee kyllä mitään soppareita, se on ihan varma. 2-7. Voisin tätäkin kyllä oottaa. Ihan sama kruukki tai valla se, vaikka molemmattakin soppari. Ei tässä enää tietenkään kovin pitkä. Muutaman kiekon mä ootan vielä, että tekisikö ne sopparia. Hyvä ollaan tuolla kärkikahinnoissa kuitenkin vielä tässä viimeisellä kierroksilla, niin yleisöä tulee mukavasti. Ei Dot mene. Ostakaa. Jatkakaapa soppari.
tässä ollaan 2 pisteellä, tosin kyllä on mitään väliä. Hull City tarjoaa entistä huonompia tarjouksia. Kyllä mä tajan panna myyntiin. Voi voi, kruukki ja Vallas. Ensi kauhelle pitäisi ostaa niille sitten korvaajia. Toivottavasti ne joku tosta ostaa. Itseä vasta. 7-2-1 tuota. Pyttyhän tässä taas kiinnostaisi. Aha, liitseekin kiinnostaa. Joo, ei tullut tänään pois. Päästiin taas finaaliin. No, vielä on peli kesken, pojat. Siinä. Kyllä, onnea Leeds. Aha, Vallase Dot. No ei Dot. No ei Vallasekka. No täältä. Noin. Tuota, June. 100 000. Pitäisköhän se vähän laittaa täältä. Tuo nyt korjata 6. Noin. Floodlightsit nuo pienimmät. Kyllähän pieni scoreboardikin pitää olla. No. Pitäis kyllä melkein rakentaa ne juttukset vielä. Sen ehkä kestäis myös. Sais myytyä noin 3 tyyppiä vielä, niin sitähän sais hyvät rahat. Ne tarjoas vaan oikein tarjouksen mukaan sitten kohta stinkiä. Mulla on 4. Ei mitään, eikö me saatu niitä ollenkaan nyt? Tämä on vähän ongelmallinen juttu, jos näin. Eipä tehdä niitä juppikatsomoja sitten. Vallasesta vielä. No mä myyn se. Hitsi. Joo, no. Voi voi. Koko 8 kausi. Ei voitettu tuotakaan. Ei muuta kautta Qualified European Cup. Sieltä pitää vielä laittaa Kruukki ja Totti, mutta täällähän oli
Joo, ilkin sivu. Joo. Aha, uusi kausi. Voitettiin viime kaudella ensimmäinen Eurooppa. Tee hyviä pelaajia pois. Näkyy liikaa palaa. Ai ai, näkyykö näin paljon joukkoja? Tasos. No ei, ohi menee. Surkia suoritus. Excellent sokkeri oli kuulemma. Aha, tähteekö koko trio menee? No en mä nyt ihan noin. Kauheita alihintoja. No niin, siinä on ylihinta. Joo, mitäs sitten? Täällähän olisi kyllä Mersu tuonne kärkeen. Ei. Mokee me varmaan tarvittaisi joku noista lähteä. Tuo. Ei saatu. No saahanko tätä? Tämähän tuli. Mutta ei tullutko kolmeksi kauheksi. Tuleeko sitäkään? Tulee kunnon ping. Kuka lähtee? Simonilla olisi vielä pari vuotta. Kunnia me ei aleta nyt ottaa, vaikka oli oma junnu. Nyt siellä lähet. Noin. Noin, noin. Jaha, meillä olisi Eurocupi. Montpellier. Mitä se sanoo täällä? Aha, ollaan näkö. Joo, voi voi. Jäi jäi, eikö exit? Hettakaapa nyt tehdä vieras. Ei oikein ole edes paikkoja. No niin, se lähti sinne. Kun me muistettu vaihtaa täällä on. Kohta nuo valamit. Pop. Ei. Ritsille kyllä päästäs. Melkein pitäis käydä. Oho. Täällä tipahti tuo. Aivan surkeet. Aivan surkeet. Kruukki ja kunni takaisin ja vähän ritsille. Menee. Scoreboardit palaamista. Mä kiip tuolla jo. Tämä sen sijaan olisi. No en myy. Aivan hirviä huonoja tarjouksia. Kauheita tarjouksia. 12 000. Hei, siinä oli jotain sieltä. Otetaan tuo.
täällä. Okei. Okei, okei, okei. Ollaan sarjataulukossa tippumiskahinnossa. Saadaan kääntää kurssia vähän. Tarjous. Sinne meni. Kunnianhan mulla on sitten aikaa kyllä myyäkin. Piisantti. Tuolta on tullut. Niin no, ei tässä kannattanutkaan. Eikö jaa? Olisiko 4 vuotta ollut ok? No, pingo tähänkin. Seuraava make ulos. Se taitaa olla Siimani, koska se ei enää pelaiska kuin pari vuotta ennen kuin se haluaa eläkkeelle. Car 32. No niin, se on siinä. Eurokappia. Jaa, me ollaan tippumassa nyt ekaa kiekalla. Katsotaan miten käy. Käännetään kurssi. Yleisö ei oo edes jaksanut tulla kattoon. Ei mene mihin. 4 paikkaa eikä. Onneksi nekään saattoi vieras. Oh, viime hetkessä. Jatkoaja. Jääkää antako sitä vieras maalia. Niin tietysti se oli siinä. Ei, me ottais 2 tehdä. Joo, se oli siinä. Tää vähän pistään täältä covered seatsejä. No nyt heti 5000. Oi. Floodlightsit tulee tuolta. Tässä kannattaa stateä koittaa vielä tykittää 1 pykälät ylöspäin. Nyt kun on rahaa. No. Siinäpä meidän rahan käyttö olikin sitten. Voi voi, sarjassa menee kyllä heikosti. Joo. Nyt ei taida ehkä olla eurokentillä ensi kaudella. Kappi on taas ainoa, vaikka missä näyttäisi tuossa vielä maa. Voi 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 voi. Vaikka onhan tämä sarja kyllä vasta alkupuolella, mutta heikko ollut startti. Fortunat. Pylonit on valmiit. Nyt on fuck. Portsmouth 2 porukka, niin 6 pitäisi olla meidän peli. Kappi on meidän sari, siellä tulee menestystä jos on tullaksi.
sekin lähti. No niin. Ja Ritsille päästäs. Juu, ei muutako. Ritsille. Tällä iltaa vähän lopetella, mutta katsotaanpa sopiva paikka tässä. Nyt tuli ainakin vieras tappio. 9. päivä. Mennään tuohon seuraavan kuun alkuun. Ja täällä oli sitten 2 kuukautta vaan tuo. Okei. Voitto. Taas päästäs Ritsille. Rahaa on. No match vielä. Ei tämän selvempää voi olla. Täällä on improvementsit kohillaan. Joo. Joo. Kun mä teetään menen. Kolme nolla. World class performance nyt. Jaa. Joo. Mokeellakin on ykkönen motorilla. Aha. Tämähän meni. Näin. Myynnissä ei oo kyllä kauheasti porukkaa. No jäi alkaa mennä vähän loukkaantumisten muodossa nyt sitten porukkaa. Osuun. Dark Day. Sutti epäonnistu kädessä. Akiteja. No, eipä tuolla kyllä. Taas pääsis Ritsille. Rahaa olisi. Alkaa olla vähän loukkaantunut tätä porukka täällä. Oliko mulla nyt se 3 mokea? Ei, täällä on tää matyyni vieläkin. Periaatteessa voisi ostaa tuon kiteenkin tosta. No jaa. Mennään Ritsille. Joko sihvunen rankkaa ykköseksi meidät? Kyllä. Porukka tapis. Kentällä tulosta. No, ja sittenkin.
ollaan viientänä. Ei tämä nyt ole vielä pahasti katakausi menetetty. Tuo pitää katsoa kohta. Pitäisikö se pelata tämä kausi jotenkin loppuun vai pysäyttäisikö tähän? Ei vaan tuu maalle. Ketsuppipullo on nyt sutila tukossa. Taas pääsis tuon. En mä tiedä tarviiko nyt voi ehkä säästää vähän tuohon joulutaukonkin rahaa. Muutenkin suht kovaa joukkoa. Tuolla pitäisi päästä nyt kyllä tuon viien sakkiin, että pääsee eurokin. Pitäis. Vähän nyt ollut näitä loukkaantumisia kyllä pikkasen liikaa. Tasasta sohimista. Joo. Jaha. Jatkuu. Sunderland 6-8. Meillä on 7-9. Tässä on meidän peli. Pitäis. Voinpa katsoa. Kapissa tarina. Sandel on eri mieltä. Jolla on Jamek. Heidän mielipiteestä. Joo. No, 40,000 katso. Tässä katsoo vielä, että joko mulla on täysillä tuo mainostaminen. Villa meinaa vielä pisteet. Sutti on kyllä vähän sutilkoa. Maalinteko muitten varas. Tasapeli. 800,000. Taas on se ritsi auki, teemme sinne. Miten meillä on täällä tämä, no, ainakin loukkaantuneita 3 pakkia haja. Just, kaikki pitkäaikaiset. Tässä ostaa joku pakki, näin se on. Tässä täällä. Tuosta. Nuori kaveri, 4 vuotta. Saat kuule 6100, kun tuut meille. Ei kiinnosta, vööveli. Otetaan hampri tuosta sitten. Ei se kättu. No. Philipsi. Onkohan tässä mitään järkeä? Ei tarjota kuin 5300. Se ei tuukkaa sitten. Nyt on vanha Redmondi täällä. Sillä pelas vielä 4 vuotta. 7,5 tuntia. 7,6. Ei sekkä tuu. No, selvä. Ritsi. No, en mä sinne ritsille kyllä lähde.
tasolla. Meillä on pienoinen maalinteko-ongelma. Voisin sanoa. Olisiko siihen Gallaghanin vastaus siihen maalinteko-ongelmaan? Tämäkin on kyllä... No se sen 4 vuotta pelasi. No 8,5 tonnia nyt on kumma, jos ei tuo ikäinen kaveri tuu tällä rahalla. Noin. Se on joku backupina vähän siinä. Yks ottaa 14, tarvitaan tonni vähemmän. No ei, ne ei tykännyt semmosesta. Tuo ei ollenkaan. Ei mitään. Aha. Ne oli sitten siinä. Mennäänkö sitten ei mennä ritsille, kun tulee tuo joulutauko tässä. Ei aleta ritsittelemaan tässä vaiheessa. Joo, maalintako-ongelma meillä on. Kyllä. Mitähän meillä on? 5 peräkkäistä tasapeliä. Aha. No. Tuuks sä sitten? Ei tuu näköjään. Tuolla. No niin. Preseiten vitoon. Se oli ihan hyvä. Ootella sitten, että noista joku paranee, että se on niin kiire. Tulee tuo joulutaukokin. Annetaanpa tuon olla noin. 4 paikkaa. No, aivan ollaan pihdissä. Mikä ansaittu voittaa verti, jos ne voittaa. Dark day for penaali. Eipä nuo muutkaan kyllä loistu. Maalivahti oli kova. Sen takia oli niin tiukka peli. Joo. Eipä tässä. Mites täällä tämä... 15.8. Otet. Paljonko meillä on? Ai. 170 000 paljon. Jaha. Barnsley. 4.9. Kostivari porukka. No mä pitäis olla meidän peli. Meillä on ollut vähän tää maalinteko. Mitenköhän mä Aladivar porukka tavasta. Hyvä veli antaa sulla kovaa maalia. Hyvä veli ja sutti. Sutti sutii ohi. Joo, ei ne saa oikein. Joo, mennäänpä vaan. Novemberista kyse. Huomenna olla turpa. Ollaan tuolla puolessa välissä. Menee kyllä vähän heikosti, vaikka joukkueen pitäisi olla aika kova. Hyviä keskikenttämiehiä olisi, mutta nyt ollaan niin. Mutta ei. Yleisömääräkin on tippu. Jotsko nyt kotiin voittaa? No tuli. Eikö rankusta tekemisen? Oho, sutta. Pitkästä aikaa taas maalaa. No tämä nyt palauttaisi vähän itseluottamusta porukkaan. Uu, 300 000. Nyt ollaan kyllä taas sitten riittävä rahat sitten.
peli. Kaivetaanko vieras voittaa? Kyllä näyttäis. Joo. Ollaan 3 pistettä tuosta. Ollaanko 1 ottelu pelattu enemmän? Mitäs Pro Elle 2 ottelua vähemmän pelattu? Oi bolo. 300 000. Ei näytä hyvältä. Semmonen 40 000 tulee turpaa, jos tuota... No mie otan riski, mä jaksan. Ei vitsi, se ei ollu ees kotipeli. Arrat, nyt tuli tappia. Paljonkohan sitä tullaa? Siitä tulee joku 50 000 miinus. Mä luulen, että tossa olisi ollut kotipeli. Pitäis aina tarkistaa, jos pitää ottaa se laina varmoiluks taas. Mä oon vähän aikaa miinuksessa. Oho, niin väli veti punaisen. Hävitäänkö vielä? Ei sentään. Ei tullu liitoltakaan rahaa, että ois pelastanut tilanteen. Joo, 54 000. Ei siinä mitään. Ei siinä mitään. Joo. Ei voi tehdä mitään, mutta meillä kyllä pitäisi olla niin kova porukka, kun se pysyisi vaan vähänkin terveenä. Jyrättäis tonne 5 joukkoon kuitenkin. Ollaanhan me vielä kapissakin mukaan. Toijettava kotipeli, hei. Korttia nousee kerkimään. Turhautumista näkyy. Niin. Vieläkö kairasivat voit? Kova peli Liverpoolilta. Joo. Mokee hajos. Sillä lailla. Jätällä on pullet likaamet. Tämä on sama myy. Se vaiheessa oli yhden vuoden. Yhden vuoden sopparilla. Ei mä nyt nui halavalla sitä kuitenkaan. Vääntynyt. Saahanko revittyä pisteet? Saa. No, se oli laki. Tuon mielestä. 64, joo. Päästin taas omille. Omilleen miinusta jälkeen. Tasasta tahti, 10 ja 9 maali. Ha, fuck up jatkuu. Ketä vastaan? Oldham.
7.3. porukka. Vaan 7.9. Ollaan kotona. Pitäis olla meidän peli. Tää on meidän peli. Kärkimiehet ei loista, mutta... Tämä vetää. Finaali. Vielä ne sinne. Norvitsiinko menis motuni? Ei. Ei mene. Joo. Pitäisikö tosta ostaa suttu? Ei me nyt osteta mitään, kun rahat on. Näin. Kyllä sitä porukka koittaa kovasti ostaa. No nyt tuli kunnottori. Sinne meni. Sinne meni. Mutta se on ne perkes olla nuo ostama pitäisikö tuo käydä sittenkin vähän leirittämässä, kun nyt sai vähän rahaa. Oho, nyt on orientti. Oh boy. 500 000. Mä tiiä, pitäisikö tuosta? Tuonne ei pääse. Ostetaan sitten. Tämä ei tule varmasti. Joo. Kova pakki, sekään ei varmaan tuu. Tämä oikein tarvisti. Täällä 6 pakkia on aika hyvin. Tuo vähän. Tää ei mahu enää tää Perdomo edes kentälle. Se on 3-2. Saa nyt lähteä. Siinä on Townsendi, mutta en tiedä mitä täällä tulee palakkapyyntönä, joo. Tuossa voisi olla semmonen 4 vuoden projekti. No ei, ettei meillä hyökkää. Ne on 4 kaikki. Kaikki sopimuksella. Keskikentällä me tarvittais kyllä. Se on totta. Jaa, molemmat mokeet hajalla. Aha. Mä yritin ne sinne näitä nyt. No ei olisi pitänyt kitsastella, jos olisi tuon tien. No on tuossa onneksi noumat. Katsotaanpa miten käy. Antaanko ne tarjot. Vaan toinen parantuu onneksi. Joo, pitääpä yrittää ottaa tuo kolmas. Kolmas moke ostaa tuota itselle, ettei huonosti. Käy huonosti meille. Niin, pisteet kotiin. Roikutaan 5 joukossa. Oon kuukauden vaihto. Pitäisikö se myy? Melkein 30 000 oli. 20, no joo. No myy. Suttonia ei saa ostettua. On tämä vaikea päästä tuonne viejokkaan. No, pääsee.
Aha, täällä vaihtuu. Tuo olisi tietenkin, mutta tämä taitaa olla taas sarjassamme liikaa palkaa. Joo, on. Tämä voisi olla okei. Okay. Tarvittaisi keskikenttämiehiä, liian vanha. Tämä vaatii liikaa palkkaa. Ei välttämättä. Joo. No. Ei, 7-5 kuitenkin. Kuitenkin tuosta voisi tuo Howlandinkin myyä pois, jos tarvitsee. No niin, se on ihan hyvä. Se pelaa meillä ensi kauankin kuitenkin. Ja 4 on tuonne. Joo. Tuo oli ihan hyvä. Jopa. 4. Kuumaa on. Ei tullut maalattu. Eipä otettu punaista. Todella tiukka. Todella tiukka. Jurkappi paikoista taistella. Venaali. Kaivoja. Soppari ei myyä. No, mä tarjon ton verran. Ei riitä. Ei riitä. Oliko mulla muualle ostettu? No ei, mulla on tuo keskikenttä. Sama jos se sitten tullutkaan. Coventry. Maali ja Coventry. Ei. 2 pistettä olla. On kyllä ärsyttävä. Ärsyttävästi menee tää homma. No tulisitko sä, jos mä tarjoan yllätyssumman tuomus? Ei. Tämä vaati liikaa, tää on nyt vanahki. Joo, eipä sitten mitään. No nyt olisi kyllä ritsin paikka. 600 000 rahaa. Oliko meillä myynnissäkettä? Ei. Otetaan tosta ritsittelyt. Käypä kattoo mikä täällä. Defense nyt vähän niinku. Niin no mulla on tietenkin. No jaa, ei siellä kukaan. Se oli ihan aiheellista sitten käy. Ritsillä kun vähän oli rahaa. Mitä sutti? Shutti alkoi tekemään maali. Tämä vitsi aukasi nyt putki. Kyllä keltaista. Veteli ohi sitten. Ei kauan kestänyt. Tämä on kestänyt se putki. Shutti taas sutelussa. Syötti sen. Joo, nyt ollaan tässä tasa neljäntenä. Tässä tuo mokee tuolta saa. On tämä nyt yllättävän vaikeaa. Ei. Millä? Ne antaa kyllä tarjota, mutta... Ei vaan millään taho tarttua haaviin. Mä en tiedä, tarvinko mä sitä tänään. Heilläkin kyllä varmaan mennään tämän kuussa. Vähän se 3
saatiin voittoa, pojat. Varmistellaan tuonne viien sakkiin pysymistä. Tiukkaa kyllä tekki. Lutonin pisteen pääsi. Jaha. Tuli vähän injur. Yks mokeekin paskana. Justiinsa joo. Kaksi vuotta joo. Ei neuvottele. Oliko tällä niinku mahdoton pyyntö? Se oli tuo. Ei me aleta tommoseen. Luto. Aha, nyt on tärkeä peli. Ei saa ainakaan hävit. Pahasti painaa, et meillä ei yhtään paikkaa. Joo, ei vitsi. Ei yhtään paikkaa. No ne ansaitse sen ohituksen kyllä. Ei tullut championeja meistä. No mä tarjoin 196. Sitten taas sen 4 vuotta. Noin, nyt meillä on varaa mokeekin siellä. Nyt on mokea asiat taas 3 vuodeksi. Onko seuraava kautta? Hoidossa. 100 000. Mites täällä? Joo, tämä näyttää ihan mukavalta. Noita voisi vähän nostaa. Tai ei nyt vielä, kun turhaa tilanne on. Toivottavasti ensi kaudella menee vähän sarja paremmin. Hetkinen, oliko tämä cupin finaali? Mitä tuossa tapahtui? Ei ollut. Miten tuon? Mä katsoin, että meni niinku jatkoajalle, mutta ei sinne mennyt. Outo. Eikö oli? Oli se. Eikö hetkinen, mitä? 0-0, ei se ole. Mitä mä sekoilen? Ei se nyt vielä ole. Liian väsynyt, kun tässä mennä nukkumaan, mutta kyllähän tämä kausi nyt vetää. Niin. Tehkää se maali nyt. No niin. Nyt pidetään tämä. Niukkaa tekee, mutta näin on. Oho! 2 peliä ja meillä on 4 pisteen kaula. Joo. Nyt voittoni. Voitto, niin tuota me päästään eurokentille. No nyt tässäkin on voitto paikka. Tässäkin voitto, niin eurokentille. Tästä tulee myös pytty, jos voitetaan. Joo, tämä on juuri sitä koventarausta. Tuosta otettiin. Sekin on sitä. Ei oo tosi. Tehkää nyt. Ei. Tehkää. Oi ei, viime hetkellä ei. 2 peräkkäin cupin finaalissa tappi. Kyllä syö. Se oli City. Eli tuota. Eli me tuota saatetaan päästä muutenkin. Koska. Nythän City menee tuota Cup Winnereiden kappiin. Mestarut, ellei ne voita mestaruutta. No silloinhan me noustaan kuitenkin, joo. Eurokappiin. Eli tuota, tuolta pitäisi itse asiassa tulla 2 porukan ohi. No siinä on se 6 pistettä justiin. Maalieroa meillä 6 maalia parempi.
Piste, eli nyt riittäisi tasapeli. Se riittäisi meille. Muistetaanpa täältä. No vaikea tämä. No niin. Saahanko tasapeli raavittua vieressä? Vimpeliä vastaan. Ei saa. Ei oo tosi. Ei tämä voi mennä näin, että ne tiputtais enää pois Eurocupista. Europeleistä. Ei me vaan... 3 pistettä to. Mutta tota nyt... No molempi. Voiko se olla? Mulla on niin kova maaliero, että tota... Ei tuo mahdollista, että... Tippusin tosta niin paljon. Voin mä tippua kyllä tuohon ulkopuolelta. Mä... Mun käsittääkseni tuota... City, kun ne voitti tuon Cup Winners Cupin, niin... Jos ne voittaa mestaruun, niin menee mestareitten liikaa. Silloin meidän pitäisi pelata siellä. Kun me oltiin Cupin finaalissa, niin meidän pitää mennä sitten tuonne Cup Winners Cupiin. Joo, muuten... Muuten me mennään sitten UEFA Cupiin. Mutta... No, tuo. No ei noin voi tuosta enää tuolla maalierolla napatettu. Ei voi. Olisiko kausi meillä nyt on, mutta... 9, joo. No otetaan nyt se piste ees. Ollaan nyt reilusti siellä 5. Amaa. Näin se on. Säädettiin siellä. Noin. Jaa, meillä oli näitä yhden muiden jäppisiä. No, nyt katso. No, ne vaatii nyt. Unohtu nuo myy. Vähän väsyttää vissiin jo liikaa. Loot player tuli. Oi voi. Sinänsä. Ehkä Emerson ja Haaland. Tuonne. Kuka tuli youth player? Mok, Gearton, 19-vuotias. 7-5, aika kova. Ei olisi tarvinnut tuota Jetskaalia ostaa. Mennään 4 mokeella sitten. Tämä kausi. Olisi voinut tulla vähän toiselle pelipaikalle, mutta eipä se mitään. Se mitään. Joo, jätetäänpä tähän. Noin. Kymppikausi menossa ei ole enää kuin 91 kautta tätä 100-vuotista Coventry History. Eipä siinä. Hyvät illanjatkot tai yöt.